Ai! Toinen. Jumalauta. Broken, the school's closed, the prison's open. We ain't got nothing to lose, motherfucker, we rollin'. Motherfucker, we rollin'. With some light-skinned girls and some petty... Mä oon liikeissä. Panna menee, mä juoksen karkuun. Ei! Jättiläinen hyökkäsee. Ei! Miten se? Jaa. Mulla ei asetta. Tai vieläkään. Mä haluun ton. Ota, mun ottaa toi skootteri. Älä. Ota, ei. Nyt se skootteri hävis. Mitä tää tekee täällä? Sillä ei aseetta. Ja kato, siis vaikka sitä lyö, niin se ei tee mitään. Oho. Ai. Nyt se lähti sun perään. Kato! Kato, nää, aika ninjaa. Tulee päälle. Ei! Batman! Huomaatko missä mä oon? Joo. Kyllä huomaa. Ai. Kettu I'm already on your chopper, dude. Oppressor! Ei vittu, mä kuuntelen kasarimusiikkia. Sulla on eri musiikki. No niin, lääntetään tähän. Kapteeni Mä läntesin Leijona väärälle Roppu puolelle. Pertti. Makee! Ei mulla on aseita Pölli edes. niiltä, täällä on vitusti aseita. Pölli! Pölli, täällä on haulikko. Kun mä teen nyt tästä tauntin, niin tää on vähän vaikea. Miten näistä saa aseen? Mulla on kai nyt joku yksi. Miks niitä on? Täällä on vittu tossakin joku haulikko. No mä vielä hännillä tätä oikein, mutta... Täällä! Vittu, kato täällä! Ja mulla on tää maskot. Silleen pikaa. Headshot. Vittu tuo yksi tuli, tuo kaljapullo tuli. Mopoo. Headshot. Mitä? Okei, se tunne kun... Apua. No wait! Mulla on suunnitelma. Ei. Oho! Ei oo enää. Nyt tulee bin. Nyt tulee bin. Oh. Kill stealing! Se on vielä elos. No joo, mitä sitten? Ei oo enää. Tapoin sen jo. Ei, tossa se! Jackmobile! Kato, tossa on Catmobile. Ei ku Jack. Ei se on mikään Jackmobile, se on Cat. Mikä vitun chatti tiedä? Perunapoika! Kamua ammu. Irakkilainen pottunenä! Vähän myöhässä tuli. Oh. Peltipurkki. Odaripoika. Apinapoika. Apinapoika! Oh shit. Oh Tää vähän alkaa käydä shit. tyyliseksi. Oisko sulla naattia? Mä räjättäisin koko paska ilmaan. Mulla on molo. No anna molo. Mä sanoin anna, äläkä heitä. Oho. Hei, ampuuks popat meitä? To the safe house. On sun ikkunat. Oh. Mutta mä vielä sellisin. Ja tyyppi tulee tee perässä sen. Niin mä. Mitä? Ei mun pää asu. Joo, hienoa. Oota. Ihan just. Vittu haarat auki horo. Make on kiimanen karhu. Haista sinä paska. Ei mä hei, Nika! Get your back. Mä otan kyytistä. Lähit siihen kyytistä. No niin, try me, bitch. Hei hei. Mitä tää menee itsestään? Niin. Se oli mummo. Se oli hyppyri! Taas oli aika ujoo. Niinkö? Ujo. Nyt tuli jengiläiset perään. It's time to end our life!
Yeah, bitch. Ei, mulla muuten tuli mieleen, että meidän alla zombien keskelle. Mua pelottaa. Mua ei. Annakin tää Hulk Smash. Ei, Nika. Ja zombit pestää Mummo. Minä kyllä lähden vielä joskus tästä autosta kyllä. Kyllä me ajetaan vielä. Bitch, please. Vittu näitä ei. Oota. Ajaa! Tuolla ei voi ajaa, kun sillä on takarengat paskana. Älä nyt huuva mitään. They should never have fought the Saints. Ei ne kuole. Mikä vittu reiska meidän auto? Mitä? Ai sä olet siinä. Nee. Se tunne ku rengat tulee tosta läpi. Kyllä mä vielä joskus päästän. Fuck this, mä milloin kuolen kun on sunkaan täällä. Mä lähden ihan ajan. Lähtikää me. Se kumpi selviää parhaiten, jos joku tuossa. Vitun kemo. Kaikki kemot pitää kuolla. Loppuparit! No! Mua jahtaa zombilaumaa. Hei bitch please, mua jahtaa vähän isompi zombilauma kuin sun. Any other assholes need put down? Joo. Tuntuu, et sä kuolet. En mä kuole. Close enough! Mitä? Miten se hävisi? Hei nigga, I stole your umbrella. Shout to the devil! Hei! Miksi se soi vaan tässä? Kato nyt. Stay yeah. Kato nyt. Jaa. Mä tuun hakee sun torchilla. Kuka jumalauta ampu mua? Hei nigga, älä lähde karkuun. Chinese monkey. That was no fluke. Kukaan ei voita Saintsejä. Ei, ette tekään oo poliisipuolella, mistä mua on? Vittu! Miks mun piti pölli kun saatana autolliseen renkaille? Mutta te tosissaan? Good to be back in action. Incoming! Ai. Let's go, bitch. Tule! Ei sinne! Ei selvitä! Me selvittiin! Oho! Täällä on siellä zombipaikka! Oikeelle! Bloody good driver. Never. Ei siinä se meidän auto. I don't care a fuck. Thank you, come again. Ei, pitäis poikaa. No mä käyn tatuointikaupassa. Kiitos, että ne jää. Ja selkeä. Miks tässä ei oo stop-merkkiä? Tässä pitää olla stop-merkki. Pyydän stop-merkkiä tähän. Oletteko te nyt ihan vitun vamoja? Mitä horaa? They couldn't just get lost. Face of death. That's not a classic, is it? Voi Good to vittu. be the king. Voi vittu, mä yritettiin ryöstää sitä kauppaa, niin se yhtäkkiä sitten kutsui näitä jonneja perään. Mä tuun hakee sut tällä autolla. Ennen mä oon huomannut, että noin paljon poliisiautosta lähtee räjähdys. Come on! Tästä... Vittu nuo Rio sieltä. Mitä sä teet? Ei! Se tulee! Se tulee! Tulee nyt! Tue! Se tulee! Piikkilannat! Who's ugly anyway? Kyllä pääsee. Oh, Tuolla meidän safe house, mennään äkkiä sinne. Hui se on laitteet! se on tämän
Meidän ainut toivo. Nothing like a good smash up, eh? Nyt loppu padit, mä ampun sitä shotgunilla. Mikä ihmeen neuvos. Anna mennä. Ydinvoimala. Tulo autotalli äkkiä! Ammu niitä! Mitä? Ai! Poppa ei... Eikä Poppa päästä tänne. Äkkiä! Come on! Mene! Eikä se! I'm back, Hävis. you subnormal half-wit! Hei, missä kaikki I'm ihmiset back. on talossa? Kestää. Mitä helkari? Always come out on top. Mä tuun auttaa sut. Tähän ei karkaa ennen kuin joka ikinen maailman ihminen on kuollut. Jopa minä. Nää killstealaa. I'm back! Mennään äkkiä Taas uusi veipaus. popparyhmä. Don't fuck with the Saints. Teille turvallista, mennään äkkiä sisälle. No meika. Epä. Hei. Mist? Rentoa. Itse asiassa nyt on niinku täällä jossain perseessä, en kyllä tiedä missä. No mä tuun sua kohti. Nakumies tulee makea kohti. Apua! Se tunne kun alastuminen se auttaa. Tää tuo... Nyt äkkiä. Pervo! Pervo! Pedari! Kaikki Kato lähtee. kaikki ihmiset. Kato mitä kaikki ihmiset tekee. Kato mitä... Tuntuu vähän, että on niinku vähän väärässä paikassa. Käänny paska. Aja. Päätään paseesta. Oota mä käyn tuolla. Jos mä saan ton tonne ylös. Eli siis tonne. Eli väliin. Oh, sorry. Alright, here's some run. Crap. Oota. Hyvä tekee. Oota. Älä vielä. Aja. We got a problem. The luchadors are coming after our What the fuck just happened? Sä oot aika epin tuumassa. Tällä autolle ei niinku tapahtunut mitään, vaikka niinku tapahtuu niinku, mä tipuin niinku 70 metrin päästä silleen. Joo moi, tää on No ei mulla... Sex doll! Näyttänyt enkä. No niin, miten mä päästään takaisin? Älä nyt riehu. Hei hei! Vittu mä tipuin itekin! Heppa.